jos olet yhtään hermosolujen toimintaa opiskellut, niin muistat sieltä, että synapsihan on kahden hermosolun välinen pienen pieni rakonen, jossa hermosolut ovat kontaktissa toisiinsa ja lähettävät aineita sieltä presynaptisesta hermosolusta postsynaptiseen hermosoluun, eli välittäjäaineita. Ja nyt meillä on täällä todella sitten seuraavana tämmöinen immunologinen synapsi tässä vielä esittelyssä. Mutta johdantona tähän niin kerron, että miten noiden synapsien toiminta itse asiassa havaittiin. Geenitutkijat onnistuivat eristämään merissä elävistä valoa hohtavista kampamaneeteista tai meduusoista sen geenin, joka tuottaa sen valoa hohtavan proteiinin noihin yleisiin eläimiin. Proteiinista käytetään tällaista lyhennettä kuin GFP. Se tulee sanoista Green Fluorescent Protein. Kyseisen proteiinin rakennetta koodaava geeni eristettiin ja sitä sitten monistettiin bakteeriviljelmissä. Tämä kyseinen proteiinin pätkä voidaan liittää erilaisia proteiinirakenteita koodaavien geenien jatkoksi. Ja tällä tavalla nyt ollaan saatu sitten aikaiseksi vaikka valoa hohtavia pupujusseja tai palavia pensaita lainausmerkeissä. Et siis pimeässä hohtavia tupakkapensaita ja vaikka mitä. Ja nyt tässä havainnollistan vähän tämän proteiinin immunologisen tutkimuksen käyttötapoja. Jos ajatellaan, että meillä olisi B7-signaalin vastaanottava CD28. T-soluissahan olisi CD28, johon B7 tökkää tuolta APC-soluista. Niin me voidaan sen CD28-rakennetta koodaavan geenin jatkoksi laittaa toi valoa hohtavan proteiinin geeni. Tehdään siis sellaisia siirtogeenisiä T-soluja. No nythän yleensä, jos jonkun proteiinin rakenteeseen pannaan lisäosia, niin sen koko proteiinin rakenne muuttuu niin, että se ei enää pysty toimimaan. Ja sen takia täällä käytetään sellaista linkeriosaa, pientä ylimääräistä geenipätkää, jonka tiedetään koodaavan sellaista varsin suoraan narumaista aminohappoketjua. Ja silloin, kun tähän tulee tämän varsinaisen proteiinin jatkoksi ensin tämmöinen suora narumainen osa ja sen päähän vasta tämä valoa hohtava proteiinirakenne. Ja silloin tämä CD28-proteiini toimii ihan normaalisti. Tässä käy siis vähän sillä tavalla, ikään kuin me pantaisiin tällaisella pienellä narulla, niin tämmöinen valoa hohtava ilmapallo kiinni siihen proteiiniin, jota tässä nyt tutkitaan. Eli tässä on siis DNAta, jossa on se kyseinen CD28-geeni ja sitten sen perässä on linkkeri ja sitten on se GFP-geeni. No kun tällainen geeni toimii, niin se tuottaa sitten tosiaan CD28-aisia, jotka loistaa valoa, tätä GFP-valoa. Ja silloin voidaan valomikroskoopissa seurata ihan elävää kuvaa, että miten nämä liikkuu tuolla jonkun solun kalvolla, nämä kyseiset proteiinit. Nähdään, miten ne vaihtaa paikkaa. Tällaisesta GFP-menetelmästä tuli Nobelin palkinto vuonna 2008 sitten puolestaan tutkijoille. Ja olennaista muuten on se, että nämä tutkijat onnistuivat mutatoimaan tätä GFP-geeniä niin, että siitä ollaan saatu erilaisia väriversioita. Että on punaista, keltaista, sinistä ja vihreätä ainakin markkinoilla. No nyt voidaan ottaa vaikka sitten punainen GFP ja liittää se MHC-reseptoreihin. Ja sitten voidaan ottaa vaikka punainen tällainen GFP-proteiini ja liittää se sitten CD28-proteiineihin. Tällaisella väri tutkimuksella ollaan sitten havaittu, että kun toi tapahtuu toi erilaistumattomien T-solujen telakoituminen APC-soluihin, niin siinä on aluksi MHC-reseptorit reunoilla. Että nämä on vähän niin kuin pusuhuulet, nämä MHC-reseptorit. Ja nyt jokainen tämmöinen pieni pallonen tässä voisi olla MHC-reseptori tässä mun kaavakuvassa. Ja tämä esittää nyt siis tämmöistä aika isoa aluetta APC-solun solukelmulla. Ja nuo CD28-apureseptorit, joihin B7-signaali tulee, niin ne ovat täällä keskellä. No nyt kun tämä on tämä B7-signaali annettu, niin sen jälkeen täällä solukalvolla tapahtuukin liikettä. Nämä keskellä olevat vihreällä leimatut CD28-apureseptorit siirtyy tänne reunoille
Ja nyt nuo MHC-reseptorit työntyykin sitten tänne keskelle. Tämä koko keskialue, tässä on oikealla nyt tämä loppukuva, että MHC-reseptorit on keskellä. Tämä kertoo siitä, että siellä yksittäinen APC-solu pystyy esittelemään yksittäiselle erilaistumattomalle T-solulle ihan valtavan monta erilaista proteiinin riekaletta yhdellä pusulla. Ja silloin on tietenkin suuri mahdollisuus, että edes joku näistä proteiineista osoittautuu sellaiseksi, että se pystyy kiinnittymään T-solureseptoriin. Ja silloin siinä T-solussa käynnistyy erilaistuminen. Niitähän tulee kahden solukelmun välille, siis tämmöinen laajapintainen kosketus, jossa sitten nämä proteiinit siirtyy, reseptorit siirtyvilleen paikasta toiseen. No nehän ei tietenkään siirry itsestään, vaan niitä liikutellaan. Ja tuolla solukelmun sisäpuolella siellähän on noita säikeisiä proteiineja, erilaisia mikrotubuluksia ja niistä liikuttavista proteiineista, niin aktiini on kuuluisin. Aktiiniahan meillä on lihaksissakin, että lihassolut pystyvät supistumaan. Ja nyt ne säikeet siellä solun sisällä liikuttaa näitä solukalvolla olevia proteiineja paikasta toiseen. No se liikuttelu tietysti kuluttaa ATP:tä, eli mitokondrioitakin sitten tarvitaan tuolla pienenä energiatalousjuonteena. Tämän tyylisiä asioita mä toivoisin, että nyt kun luet sen kirjallisen kurssimateriaalin, niin yhdessä tämän luennon kanssa saisit siitä sitten vähän enemmän irti kuin ihan omipoikin.